Dear graduates, esteemed guests, cherished colleagues, and loved ones here at the Helsinki Music Center and joining us remotely. Today, we celebrate you, the new artists, thinkers, researchers, and musicians who have reached an important milestone in your lives. Warmest congratulations to each and every one of you. Tämä hetki on pysähtymisen arvoinen. Se on hetki, jolloin katsoimme taaksepäin siihen, mitä olette oppineet ja kokeneet ja miten olette kasvaneet. Mutta ennen kaikkea tämä on hetki, jolloin katsomme eteenpäin siihen, millaiseksi te haluatte maailman rakentaa. Toivon, että Sibelius-Akatemian opintojenne aikana olette saaneet valmiuksia ei vain muusikkoina, vaan myös kykyä ajatella, reflektoida ja vaikuttaa. Nyt on teidän vuoronne käyttää ääntänne. Kysykää itseltänne, mitä haluan sanoa, kenelle ja miksi juuri nyt. Viime vuosina maailma on muuttunut nopeammin kuin kukaan meistä osasi odottaa. Demokratian, koulutuksen ja kulttuurin perusarvot ovat monin paikoin joutuneet kyseenalaistetuksi. Tällaisina aikoina taiteen merkitys ei vähene, se kasvaa. Taide ei ole ylellisyys, se on yhteiskunnan sydän. Se on tapa kysyä, kyseenalaistaa, lohduttaa ja yhdistää. Se on tapa rakentaa luottamusta, inhimillisyyttä ja toivoa. Ja juuri siksi teidän työnne on tärkeämpää kuin ehkä koskaan. Just a year ago, none of us could have imagined how profoundly the world would change. For me, the greatest eye-opener was the moment when the new US administration, in a single terrifying Friday, turned its back on democratic values and launched a public attack on President Zelensky, a shift from a Western ally to an emerging authoritarian regime. What has followed has been especially alarming for universities. I watch with growing concern as reactionary forces in Europe begin to align themselves with their new global leader and role model. That is why the way we work in the academic community, grounded in openness, trust, expertise, research, and a human-centered approach, feels more valuable than ever. It is not something we can take for granted, but something we must cherish and defend. These are the values upon which this very community is built, the one we are celebrating today, and whose future you, dear graduates, are now helping to shape. Det nordiska samarbetet har fått ny synlighet under de senaste månaderna. Ett nytt begrepp har kommit upp i diskussionen, NB8, samarbetet mellan de 8 nordiska och baltiska länderna. För många av oss var det ett nytt ord, men dess betydelse har snabbt blivit tydlig. NB8 visar hur nordiska ledare, som Mette Frederiksen, Alexander Stubb och Kaja Kallas, inte bara talar för sina egna länder, utan med en gemensam röst för oss alla. En röst som bygger på förtroende, ansvar och gemensamma värderingar. Nordiska ministerrådet har beskrivit våra gemensamma värderingar med 5 ord. Öppenhet, tillit, innovation, hållbarhet
och mänsklighet. Det är inte bara fina ord, de syns i vår vardag. De här värderingarna syns i att alla har rätt till utbildning, hälsovård och socialt stöd, oavsett bakgrund. De syns i att jämlikhet inte är ett mål utan en utgångspunkt och att miljöskydd är en självklar prioritet. De syns i att vårt samhälle bygger på förtroende mellan medborgare och institutioner och att det gemensamma välmåendet sätts före individuell framgång. De syns i att vi försvarar demokrati och mänskliga rättigheter och att kreativitet och sökandet efter det nya inte är undantag utan en självklar del av vår gemensamma kultur. Pohjoismaiset arvot, avoimuus, luottamus, innovaatio, kestävyys ja inhimillisyys, näkyvät myös siinä, että meillä on vapaus olla oma itsemme. Nyt Pride-viikon alla haluan sanoa, että minulle seksuaalivähemmistöön kuuluvana yhdenvertaiset ihmisoikeudet eivät ole vain periaatteita. Ne ovat henkilökohtaisia ja osa jokapäiväistä elämääni. Ne ovat myös osa sitä, miksi taide ja koulutus ovat niin tärkeitä. Ne voivat luoda tiloja, joissa jokainen voi tuntea yhteenkuuluvuutta ja tulla nähdyksi. Taiteen kautta voimme edistää näitä arvoja ja rakentaa yhteiskuntaa, jossa jokainen voi olla oma itsensä ja tulla hyväksytyksi sellaisena kuin on. Tämä on meidän yhteinen tehtävämme, ja teidän sukupolvenne voi tehdä siitä totta. Miltä nämä arvot teistä tuntuvat? Minun sukupolvelleni ne ovat olleet itsestäänselvyyksiä, mutta maailma muuttuu. Nyt on teidän vuoronne päättää, ovatko nämä arvot edelleen sen arvoisia, että niitä kannattaa puolustaa ja niiden varaan rakentaa tulevaisuutta. This year at the Sibelius Academy, we launched an international initiative called Voice and Justice, Music as a Facilitator of Diversity. Its aim is to explore and highlight how music can serve as a tool for intercultural dialogue, for addressing societal issues, and for creating safe and inclusive spaces. One of the artistic sub-projects within this initiative is Mission Music, which takes us back in time to the mission stations of Latin America and California. There, music was heard in indigenous languages, sometimes as a way to build connection, and sometimes as a means of control or domination. This project invites us to reflect on how music can carry both history and hope, and how it can still serve as a bridge between cultures and lived experiences. Just a few months ago, in March of this year, some of you traveled to Los Angeles as part of this project. You witnessed firsthand how fragile democracy can be and how difficult it can be to build connections with indigenous communities. I believe this sparked many thoughts that resonate deeply with our own conversations here in Finland around Sami rights and reconciliation. In all of this, music plays a powerful role. It can create safe spaces and act as a shared language. As musicians, we can be like guerrilla fighters of peace, building friendship through sound in the midst of crisis. Looking back now, it feels almost ironic that we began this project believing progress was something happening elsewhere,
that across the ocean, others were far ahead of us in addressing historical injustices, while we were only just beginning to confront our own. But as the situation has changed so quickly, we now found ourselves in a new role as supporters of scholars and universities in the United States. The musical performance you are about to hear is part of this journey. It is not just music. It is part of conversation, part of remembrance, and part of building the future. I hope you will listen with open ears and open hearts. And if you feel moved to do so, please join in the chorus. Let us experience the power of music together. Te olette rakentamassa maailmaa, jossa taide ei ole sivuroolissa, vaan keskiössä. Maailmaa, jossa taiteilija ei ole vain esiintyjä, vaan myös suunnannäyttäjä, keskustelun avaaja ja toivon kantaja. Jag önskar er mod, nyfikenhet och medkänsla. Mod att säga det som är viktigt. Nyfikenhet att lära er nytt. Och medkänsla både mot andra och mot er själva. För konstnärens väg är inte alltid lätt. Wishing you all the best on your journey, and thank you for choosing this path.
Dear graduates and the audience, it's a true joy and an honor to speak to you on this special day. Today is a moment of pride, accomplishment, and well-deserved celebration. Instead of overflowing expressions of gratitude and praise, I want us to pause and reflect on the music field itself, its traditions, contradictions, and potential. Hyvät Sibelius-Akatemian valmistuvat opiskelijat ja juhlayleisö. Haluan aloittaa tämän puheen viittaamalla erääseen terävään puheenvuoroon, joka on jäänyt mieleeni. Miten me olemme näin perseestä? Yes. Näin kysyi Sibelius-Akatemian alumni, viulisti ja edesmennyt taiteilija Eriikka Maalismaa marraskuussa 2024 Wolf-festivaalilla pitämässään puheessa. Puhe jäi 44-vuotiaan Maalismaan viimeiseksi, sillä hän menehtyi pian sen jälkeen äkillisen aivoverenvuodon seurauksena. Helsingin Sanomat julkaisi puheen postuumisti alkuvuonna 2025. Puheessa Maalismaa kritisoi klassisen musiikkialan rakenteita ja toimintatapoja. Hän nosti esiin alalla vallitsevan palkkaepätasa-arvon, ohjelmistoista päättävät mieskerhot ja läheisiään suosivat sosiaaliset verkostot. Oman osansa kritiikistä saivat musiikkialan keskustelukulttuuri, ohjelmistojen varovaisuus sekä häikäilemättömät agentuurit. Ehkä muistatte tai vähintäänkin arvaatte, miten Maalismaan puhe kohautti, herätti tunteita ja keskustelua. Radikaalia ei ollut ilmiöiden nimeäminen, vaan se, että Eriikka rikkoi hiljaisuuden. Hän puhui ääneen siitä, mistä ei ollut lupaa puhua. Vaikka aiheet olivat vaikeita, hänen sanansa antoivat monelle toivoa siitä, että muutos on mahdollinen. Tänään haluan jatkaa siitä,
mihin Erika puheessaan jäi. Dear graduates and the audience, today we celebrate newly graduated students of the Sibelius Academy. It also includes us, the first ever graduates in cultural study of music. If I had to sum up my bachelor studies in one simple thought, it would be that music matters. Music shapes the world around us and the people who live in it. It teaches us sensitivity, gentleness, and the ability to listen. Skills that are often lost in a world full of power struggles, prejudice, and indifference. In this world, studying music is a privilege. It comes with a responsibility to use what we've learned to build a more compassionate and just world. After all, we are professionals of sensitivity, gentleness, and the ability to listen. Today we celebrate people at different stages of life and career. We celebrate a wide range of achievements, degrees, personal breakthroughs, and shared milestones. We celebrate the University of the Arts, the fields of art and culture, and all the achievements that have brought us here. There is every reason to celebrate, as it is undeniable that Finnish music education is among the best and finest in the world. And still, amid these celebrations, I find myself wondering, what value do diplomas and accomplishments really hold if the field we are entering remains stuck in the past? A field whose very foundation should be openness to new ideas, to listening, and to change. It is well known that many of the challenges in the music field are deeply rooted in history. For centuries, classical music institutions were built to serve narrow ideas that were rooted in hierarchy, patriarchy, and Eurocentrism. For ages, authority and tradition were valued over new thoughts and inclusion. It is for sure that many of the things we call neutral and standard in music today were shaped by these old structures. This history continues to influence how institutions make decisions, who receives funding, whose voices are heard, and who feels safe enough to speak or to play. That's why it's no surprise that we are still fighting for diversity, equality, and creative freedom in this field. But what if we did things differently? We are in need of a change. We have to finish the culture of silence and replace it with dialogue, courage, and accountability. We have to challenge the idea that artistic genius only looks or sounds one way. We simply must make space for voices that have been silenced, not just on stage, but in leadership, programming, and education as well. We need to teach that care, equality, and transparency are inevitable professional skills and not weaknesses. And last but not least, we have to invite in the artists and audiences who've been pushed to the margins and value their perspectives as essential. Dear graduates and the audience, if I could leave you with one thought today, it would be this. Criticism is not cynicism. It is an act of hope. Because only those who believe in something better are willing to raise their voices, even when apathy and collective acceptance of injustice prevail. Dear fellow graduates, we are the ones who have the power, vision, and courage to make the change. So let us keep breaking silences, challenging old norms, and questioning outdated values. Let us build a music field that is brave, caring, and deeply human, a field where difference is not just accepted but celebrated, where every background, voice, and story adds to the richness of what we create together. Through it all, let us never forget why we began, because we love this music and we believe it can matter. Kuten Erika Maalismaa puheensa lopussa sanoi, saan edelleen rakkaudellisia ja täyttymyksellisiä kokemuksia, kun soitan tätä musiikkia.
Pidetään mekin siitä kiinni. Näihin kokemuksiin kuuluu hyviä ihmisiä, taitoa ja kuuntelua. Juuri niitä asioita, joita tänään juhlimme. Finally, I want to thank you, teachers, fellow students, families, and friends. Thank you for encouraging us, for reminding us that we can always aim higher and that together we can create something beautiful, even when the times are challenging. Let's take that spirit with us as we step into what comes next. Thank you to those who challenge, who raise difficult questions, who shake the structures, who make space for change. Thank you for showing us that things can be different. Let's honor that legacy and let's shape the future into something better. Kiitos. Tack. Thank you. Then we go to the part that is the heart of this event, that everybody has been so patiently waiting for. And to our own, everybody's disappointment, nowadays, you know, the diploma certificates are electronic. So that means that you are able, after your graduation, you're able to download them. You never lose them. You never lose them even if there is a flood or fire or anything happens. So even though I cannot give them now physically, this is a better solution, I think. And to compensation, there will always be somebody who has been close to you during your studies to give you a little flower anyway. So we will start with a degree program of Arts Management, Society and Creative Entrepreneurship. So I ask the graduates, please step ahead here, and the head of department, Violeta Simjanowska, to be the flower person. Today we have here 3 Master of Arts graduates. First one is Jemi Heinilä. Hamid Raja Keshwarpajuh. Hai Yuin Yu. Thank you. Congratulations to Arts Management graduates. I'm going through the departments in alphabetical order in Finnish, so this is always a surprise what comes next. Then we have a degree program in global music, and head of department Nathan Thompson. Global music graduates, please. Bachelor of Music, Daniel Al-Atrash. And Juho Tuomainen. And very symmetrical graduates, 2 bachelors and then 2 masters of music. Emmi Uimonen.
and Mernosh Zolfagari. Seuraavaksi pyydän tänne valmistuneita jatsmusiikin koulutusohjelmasta ja lehtori Jari Perkiömäen. Mun listallani on 6 nimeä, paikalla on 5 henkilöä. Nyt katsotaan, että mulla on arvaus, minkä nimen mä jätän välistä. Katsotaan, meneekö oikein. Musiikin kandidaatiksi on valmistunut Jussi Hovilainen. Ja sitten meillä on musiikin maistereita. Ensimmäisenä Markus Eerman. Arttu Huopainen. Sami Leponiemi. Ja Oskari Siirtola. Then I will ask a big number of graduates from the Department of Strings and Head of Department Erkki Lahesmaa. Okay, one of the most difficult things to complete within a degree, definitely. Okay, we have our first batches of music. Aino Erkinheimo. Joanna Hilve. Oona Koivukangas. Elika Sultanova. Petar Vladimirov. And then the next 6 are graduating as Masters of Music. Rita da Silva Santos. Eliso Babuadje.
Joanna Hanhikoski, Emmi Peltola, Öykü Shahin, Nea Toivonen, seuraavaksi kansanmusiikin koulutusohjelmasta valmistuneet ja Petri Prauda. Kaksi musiikin maisteria, Verna Kylmänen Karoliina Stenbeck. Seuraavaksi kirkkomusiikin ja urkujen koulutusohjelma ja Saara-Maria Niemi, aineryhmän johtaja. Ja pyydän valmistuneita. 7. Ja aloitetaan aina ikäjärjestyksessä musiikin kandidaateista, siis akateeminen ikä, en ota muuhun kantaa. Ensimmäisenä Jenna Laiho. Aino Saranpää. Johanna Urpanen. Jalmari Vilminko. Ja sitten musiikin maisteriksi valmistuneet Sofia Majanen, Josefiina Varis, Jenny Vesimäki. Seuraavana kulttuurinen musiikin tutkimus
Ja kuten tuossa äsken Siirin puheessa kuulimmekin, tämä on ensimmäinen vuosikurssi, joka valmistuu uudesta koulutusohjelmasta Seinäjoelta ja lehtori Kimi Kärki on täällä kukittamassa. Taiteen kandidaatiksi valmistuvat ensimmäisenä Farida Albrecht. Iiris Nieminen. Ja Siiri Koistinen. Then I ask the graduates from the Department of Vocal Music and Head of Department Tero Valtonen. Musiikin kandidaatiksi on valmistunut Tanja Niemelä. And two Masters of Music, Ruusu-Maria Brusseau. Julia Pérez Arquillo. Seuraavaksi musiikin johtamisen koulutusohjelmasta valmistuneet ja koulutusohjelman johtaja Kaisa Holopainen. Musiikin kandidaatiksi on valmistunut Mikael Loponen. Ja musiikin maisteriksi Soila Takanen. Seuraavasta koulutusohjelmasta pyydän, että ensin tulevat, jotta lava riittää, musiikin kandidaatiksi valmistuneet, eli musiikkikasvatuksen koulutusohjelma musiikin kandidaatiksi valmistuneet, koulutusohjelman johtaja Minna Muukkonen. Vilhelmiina Ahmala. Ville Halkosalmi. Emma Heinonen.
Kalle Jokela, Saara Lampela, Miia Mannerla, Eino Niemelä, Katja Nikkanen, Miina Viitala, Elisa Soikkeli, ja sitten musiikkikasvatuksen koulutusohjelman maisterit. Noniin, ensimmäisenä Iisa Eskola. Oli hiljaiset kengät. Severi Hietala. Heidi Hämäläinen. Aino Kovanen. Elina Luhtala. Miia Luoma. Tuuli Mäkiranta. Marius Pirhonen. Pinja Savijärvi.
ja Anton Mellanen. And then Department of Music Technology and Head of Department Alejandro Olarte. And the big number are all graduated as Masters of Music. Sofia Zaycheva. Teo Hirvonen. Elisa Härmä. Julius Johansson. Erika Ketara. Jaakko Kulomaa. Kalle Löytynoja. Mikko Raita. Mikko Saarinen. Joel Ward. Next department is piano, accordion, guitar, and kantele. And the special flower person is harpsichord lecturer Anna-Mari. Yes. We start again with Bachelors of Music. Gabriele Bajoraite. Anni Pelkonen.
And the next graduates are graduating as Masters of Music. Iida-Maria Kuronen. Truls Lorentzen. Kukka Lukkarinen. Sadija O. Emma Tiihonen. Pinja Ukkola. Next department is Department of Winds, Percussion and Harp, and Head of Department Petri Alanko. And we start with Bachelors of Music. Elina Cheprova. Natalie Hussi. Sonja Lankinen. Aino Raula. Susanne Rull. And then we have 4 new Masters of Music. Andreas Antopoulos. Inka Kuokkaniemi. Alan Santiago Fernandez Pimenta. Ella York.
Department of Composition and Music Theory, and Head of Department Minna Holkkola. And we start with Bachelors of Music. Elise Heino. Nelli Korhonen. Juho Lehmus. I see that there are 2 Masters of Music on stage. I have 3 names on my list, so now you will see whether I guess right. Jan Stevuliak. Tara Valkonen. Department of Early Music, and Head of Department Anna-Mari Pölhö. And we start with Bachelors of Music, Kerttu Koivukoski. Roope Jokinen. And then 3 Masters of Music, Helena Holm. Minna Karppanen. Jasper Kukuk. And then, this is the last department. We invite the new Doctors of Music on stage. And Head of Doctoral School, Markus Mantere. So, the degree is Doctor of Music. Anna-Liia Kapponi-Savolainen.
Pasi Lyytikäinen. Anna Pullihuomo. Marja Puusaari. Kiitos kärsivällisyydestänne. Nyt on jaettu tasan 100 ruusua, eli savolainen ystäväni sanoisi, että aika emähuikonen tässä tilanteessa. Sitten seuraavaksi yhteislaulua, eikö niin?